kytkimen painelaakeri on räjähtänyt ja siellä meni kytkimen painelevy ja siitä sitten samalla rikki, mutta onneksi ei ole hajottanut sen enempää sieltä, niin ne saatiin uudet jo. Siihen. Uudet jo. Niin on tossa odottaa asennusta. Sitten tuli tää perus öljynvaihto kauteen tähän keväälle, niin tää hoidetaan nyt alta pois noin nopeasti. Ja sitten ajetaan pesämällä viikon päästä. Mä oppu. On aivan kauppu. Ei mulla ole mikkiä, kun se katkeaa. Soitetaanko joku sponsoripuhelun? Niko tarvis vähän rahaa. Se ei osaa puhua aina. Kokeilen, ei aja, mitä nyt ajaminen menee, kun ei enää puhukaan. Mutta aina sä oot puhunut paremmin kuin ajan. Mä oon puhunut. Mä oon ollut lähes tästä taas viime. Mä olin viikonloppu hommissa. Niin. Mä menin puuhikselle autopesu. Niin mä huomasin. Mm-hmm. Sen takia meillä varmaan ei ole toiminutkaan tänään mikään. Mä joudun soittaa tehdä niille, etkö meidän kassat toimi. Mä en sitä pahoillani. Mut mä yritin. Vittu, oli, tuolla oli saatana tulostimen asetukset. Oli aivan sekaisin. Sami korjas niitä. Ja no, en mä saanut laskua sieltä ylös. Näitä sattuu. Vittu mä kirosin, että kuka saatana täällä on vääntänyt, kun mä en saanut tulla. Mä tulostin oikeesti jonkun 30 verkkokauppatilausta tänne, tulostin ne tonne, sit mä otin ne tällä katoin, että mitä vittua, nää on kaikki väärän kokoisia. Sit mä rupesin vääntää ja Sami tuli vääntämään. Joo, mutta se korttikone oli tossa noin ja mä sanoin sit millään pois. Mä ajattelin, että jos sen saisi tuolta, niin kuin isomman laskun tuolta. Eikä se tullut siltikään sieltä. Hirveä. No, nyt mut puuhiksella on puhas auto nyt. No. Jaa, jatketaan mä elokuviin tässä. Joo, päivää. Mitäs miehet? Noin niin, tuubihuivit. Joo. Niin pystyisikö se tekemään siihen sen otteen tosta meidän grafiikasta? Joo. Elikkä meille tulee tuubihuiveja myyntiin ja ne on joku, no katsotaan niille joku sopiva hinta sitten, että meille jää vähän jotain driftirahaa siitä. Elikkä myydään tosi hyvällä katteella se, että ostetaan halvalla ja myydään kalliilla. Tää on se, miten me toimitaan. Mutta sillä tavalla te tuette meidän sitä drifting toimintaa, koska se haittaa vaikka sit maksaa vähän ylihintaa, jos se menee niin kuin hyvään tarkoitukseen. Kenä kiireessä tekee itsekin. Älä hävitä sieltä tietokoneelta mitään. Mitä tää? Hylkää hyväksy. Voitko mä hyväksyä vai hylkää, että mitä tässä on? Älä tee mitään. No, jos mä täytin tästä, laitanko mä hyväksy vai hylkää? Laita hyväksy. Tämmöstä se on, kun on avustajat ja kaikki. Elikkä sulla oli se auto, piti suunnitella. Missäs meillä oli tästä peitti? Ei se oo tän vaikeempaa. Tekee vaan. No nyt. Pistääkö tulostukseen? No niin, sittenhän se joku tuumasta toimii. Joo. Noi. Minä oon taas just alkanut miettimään, että minä ainakaan opettajaksi lähden erikoistumaan tämän meidän työharjoitteluvaiheen jälkeen. Tai jos joku Nikon vanha entinen opettaja vaikka katsoi tuon videon, niin minä myötä elän teidän tuntemuksen. Minä ymmärrän kyllä täysin, jos teillä on traumaattisia kokemuksia tuosta Nikon oppilasvuosista. Siihen on muuten ihan oma ryhmäkin perustettu. Ai. Facebookissa. On. Peso se entiset opettajat. Tukiryhmä. Joo. Eihän tää ollut mikään tärkeä. No ei se nyt mikään kauhean tärkeä. Toivottavasti ei ollut. 50 senttinen se on. 47.
tota noin niin meillä on tänä viikonloppuna kisaviikonloppu. Tämä SM-sarja ensimmäinen kilpailu. Me tänään lähdettiin tuossa 8 aikoihin. Ainakin mulla oli kalenterista 8 aikaa, mutta taisi joskus siinä 10 nurkilolla, kun me päästiin tänne. Me piti olla täällä yhden aikaa, me oltiin täällä joskus 4 jälkeen. Ja tota noin, niin. Eli aina se meillä vähän tuppaa venyä toi lähtö. Ja halli oli semmoinen, niin kuin se aina yleensä onkin, että siellä mitään löytynyt. Ja meidän pitää ehkä vähän tehdä joku suunnitelma tuohon lähtemiseen, että se ei oikein... Meinais olla vähän huono fiilis tuossa aamulla, kun ei oikein saatu sitä niin kuin järjestystä kuntoon niin sanotusti. Mutta sitten kun pääsi tänne alueelle ja saatiin toi varikko tuohon kasaan ja pääsi ajelemaan, niin kyllä siitä pikkuhiljaa lähtee. Elikkä eka kisaviikonloppu tälle kesään. Katsotaan mitä tästä tulee. Kytkin tuntuu ihan oudolta. Sehän hajosi Kouvolassa meiltä. Ja siellä on uusi painelevy, painelaakeri, yläsylinteri, letkut, eli kaikki. Kaikki on uutta, mut ei oikein tunnu toimivan niinku pitäis. Alkaa ideat loppuun. En mä oo kerennyt miettiä edes ajamista, kun tää auto vaan vittuilee mulle koko ajan. Katsotaan mitä tästä tulee. Voihan sitä sulattaa tänne yhden kytkimen, niin sitten ei tarvi enää ajaa. Hirveen positiivisella tuulella taas kerran. Sitten mä niinku, joo, Niklaksella on vähän huonosti toi auto toiminut tänään, että kytkin ei toimi. Painelaakeri siinä tota noin, niin ei ota kytkimeä ja sitten jotain muutakin öljyä kanssa. Ei oo päässyt vetää kunnon kierrosta ollenkaan. Vähän harmittaa Niklaksen puolesta se että tota... Et silleen tää on tänään mennyt. Kysyks jotain? Oikeesti mä en tee mitään, mä vaan pidän käsiä täällä ylhäällä näyttää, mä tekisin jotain. Niin nippu peeniin vaan. Me voimme vaan... Nippu, sompaa. Joo. Ihanantiin. Korjasin Niklaksen auto. Nää teki läpimurron. Häh? He tekivät läpimurron? Se on kuula. Mikä estää tämän kaiken pitun toiminnan? Miksi ei ottanut pois sitä aikaisemmin? Perkele, kerrankin on joitain. Ai jumala. Just silleen katseet varmaan, että miettii, että koska se saa kotella. Sanoppa tästä letkusta, että näetkö tälleen näin niin kuin päälle päin, että siellä on rajoitin kuula. Mikä estää litkun kulkemisen toiseen suuntaan. Onko? On, tuolla. Katot vitun tarkkaan, tonne noin. Kyllä se päivä tulee vielä. Nyt tehdään niin kuin näin, että rälläkällä tosta ja sitten hitsataan tää kiinni tohon. Sitten kiinni ja sitten ajetaan huomenna voittoon. Jos ei mitään muuta on, niin sillä lailla. Siis niinku voittoon. Siis tää ei mene. Ei meillä oikeesti niin kuin paljon vaihtoehtoja oo. Nää nippelit ja nappelit tässä tekee sen, että me ajetaan ajetaan voittoa huomenna näitten avulla. Ongelma tällä hetkellä on vaan se, että ne pitäisi olla niinku yhdessä. Nyt me rälläköidään tää tosta pois. Sitten Pihlavan Timo hitsaa ton paikalle, sitten me vedetään se kiinni ja nippat paikalle ja huomenna ajetaan. Niklaksella hitsauspasit. Joo. Sitä mitä ei kaupasta osteta, niin tehdään itse. Häh? Mä ostin tällaisia. Toi oli joku halpa kopio. Mä ostin kaksi samanlaista. Toinen tuli ilmeisesti eri tehtaalta. No nyt on mantaluuria. Studiolla. Joo. No, ei nyt tätä niin ihan sikana, mutta...
Tässä on nyt lähetys vähän niinku. Tässä on lähetys keskellä, kun pahasti. Toi on niin kannan näköinen kuin toimittaja Urho Turapuro. Täällä on tätä, sä näet kyllä seuraavassa jaksosta sitten, niin kuin, että kenen kanssa sä oot puhunut. Huomenna on kauden ensimmäinen SM-kilpailu. Ja tuota, aamulla harjoitukset, sitten meillä on yksi vippikyyritys ja sitten puolen päivän jälkeen alkaa itse kisa. Ja tuota, siinä on, ensin on lajittelut, ajetaan yksin kaksi vetoa, sitten 16 parasta pääsee siitä kaaviovaiheessa ja se tarkoittaa sitä, että ajetaan niin kuin toisimme vastaan, että paras ajaa paskinta vastaan ja sitten siitä pikkuhiljaa niin kuin, näin vähän niin kuin kaaviomaisesti tullaan sieltä ja sitten siellä on finaaliot ja näin. Että. Toivotaan, että päästään huomenna top 16 kaavioon ja siitä sitten aina top 8 ja finaaleihin asti. Luottavaisin mieleen. Tänään jää hyvää fiilistä. Eilen meni aika myöhään ton Niklaksen auton kanssa. Siihen vaihdettiin kytkimen painelaakeriin vaihdettiin tota noin niin letku ja toivottavasti se rupes nyt rokkaamaan, mutta se meni johonkin puoleen yöhön. Sitten me jättiin siitä hotellille, mentiin nukkumaan, siinä oli pieni onnettomuus matkalla, me autettiin yksi tyttö ylös, se oli ajanut katolle ja tonne pellolle ja me autettiin se pois sieltä, autettiin palokuntaa ja tota, se saatiin hoidettua siitä. Sitten mentiin hotellille nukkumaan 4 tuntia ja aamupalat ja nyt me ollaan tässä. Moi. Ei se toimi. Vieläkään. Mikä on? En mä tiedä, se ei oikein ahda nyt vielä. Mä en vaan enää osaa enää päin pahkisiä, mitä mä tulen. Mikä on ehkä maksanut. Huonolta näyttää. Me ei meillä voi olla uudet tulpat tai puolat paskana. Miten me mitataan puolat? Tällaisella 20 minuutin aikataulu. Oiskaan ruoka. Vielä sitten toi... Lähettelä Niko rikko perään tossa tota, ennen lajittelua. Se vaihtoi perään ja se veti lajittelut sillä ja sitten se alkoi ahistaa. Ei oikein pyörinyt, niin Niko siinä ihmettelee, että mikä se tehdään. Niin mä sanoin, että otetaan mun autosta perään, että mä en kuitenkaan pysty ajaa enää. Niin. Heti Nikolle perä tosta skyllestä ja Niko pääsee taistelemaan tota SM-voitosta taas. Autetaan muita, kun ei itse pärjätä. Isoimmasta mutkasta, sitä mä en ollut kokeillutkaan vielä, että menee pihalle, niin nyt mä sanoin tossa, että sitä mutkaa mä en ole vielä testannut. No nyt mä vedin 160 pitkälle, 160 vedin pihalle, ihan päätyy vasti, kokeile, että miten kovaa sinne voi tulla.
mä hävisin, mutta niinku kyllä mä oon voittaja tälle päivälle. En olisi ikinä uskonut, että mä tämmösiä vetoja tota noin, niin pystyn tota tänään. Ja ei tarvi paikkaa. Kahva toimii. Ei edes tarvi korjata. Siis aivan makea päivä. Ei todellakaan. Nyt Kaukonen tuli lähellä. Mä vedin ihan helvetin hyvän vedon perässä, mutta tota noin, niin mä käytin renkaita tuolla takamutkassa vähän ulkona ja sit Kaukonen otti siitä edun ja Kaukonen jatkoa, mutta oli niinku näin lähellä. Mitäs tuolla auto kyljellä kävi? Kaukonen tuli sit sisään. Se muuten vähän tömpsäytti, kun heilahti pääkin jonkun verran siitä. No toi on niinku ajetun näköinen nyt. Se olisi pesämään viikonloppu meidän osalta nyt tällä kertaa taputeltu, että Ville tiputti meidät tuossa top 16 kaaviossa ja vedettiin ihan, mun mielestä molemmat veti niinku hyvän vedon ja on iloinen siihen mun suorituksen. Pikkasen lopussa luisu toi auto piantareille, Ville oli vähän kylkeä, mutta ne on pikkujuttuja, mutta kaiken kaikkea viikko on ollut tosi kiireinen, ei oikein auto ehtinyt tekemään mitään. Hirveellä kiireellä tänne, mut täällä sitten taas pääs vähän irti tosta arjesta, että kyllä tää palkitsi sen, että Niklaksen auto on vähän oikutellut, se ei oikein toiminut kunnolla, mutta tänään on voitettu ainakin itse myös sen muuta ja näytetty, että kyllä täällä, jos vähän harjoittelis enempi, niin saattais ehkä pärjätäkin näissä kisoissa, mut hyvillä mielillä, tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Viikonlopusta. Vaikka kuvattais mitään? Kuvaa tuota autoa ja tuota, mieti paljon mulla on siinä tekemistä ja mietitään sitten fiilistä sen jälkeen uudelleen.